Siinä on mörkö. Elikkä Fiskardsin Traknik 7200. Tähän on ihan tämmönen huolto-ohjeet ja varaosa luettelo. Tänne on merkitty aikoinaan kaikenlaista remonttia, mitä on tehty, ja täällä on kaikki ohjeet, mitä nyt tämmöiseen koneeseen tarvii, ja tämmönen varaosaluettelohan sisältää tämmöisiä hajoituskuvia, niin tästä on hyvä katsoa, jos jotain pitää purkaa, että menee suunnilleen oikeassa järjestyksessä. Mutta siinä kirja. Tässä on rukkipiikit paikallaan tällä hetkellä, ja minun pitäisi tuommoisia roska-astioita paritoista käydä siirtämässä. Tänä kesänä mörkö sai uuden käytetyn oikean puolen eturenkaan, eli tämän. Entinen oli niin huonossa kunnossa ja särki. No nyt ollaan täällä ohjaamossa. Virrat laitetaan tuolta pieleen ja kaasun polkastetaan kunnolla pohjaa ja sitten tartattaa. Siitä vaan lähti käyntiin ja öljypaineet nousee tuolta, ja ei tätä ainakaan kuukauteen ole käytetty. Voi olla pidempäänkin. Aikanaan silloin kun ostin tämän vekottimen, niin piti kansiremontti tehdä tähän, niin sen jälkeen on hienosti pelannut. Yhdestä pakoventtiilistä puuttu puolet ja se piti Scanian venttiilistä sorvata sitten, mutta tämmönen. Lähdetäänpä ajamaan. Vähän kulkee yhtä kovasti taakse kuin eteen kiinnitetty. Tässä on suunnanvaihtaja ja 5 vaihetta. Ja tässä on tuo momentin muutin. Ja sitten ihan yksi kuivalevy nyt. Tässä on paineilmajarrut, mutta kompura taisi leikata kiinni, niin nyt ei oo jarruja muuta kuin tämmönen käsijarrutaakin täällä, mille saa vähän hidastettua. Orbitroli. Elikkä siinä on oma pumppu ja oma öljysääniö, ja semmonen Orbitroli annostelupumppu sitten antaa tuonne sylinterille öljyä ja kääntää noita takapyöriä. Joo, tämä on tarkka kirurgin työkalu käytännössä. Ehkä. Mä mikään hirmuketterää on kääntymään, mutta jaksaa ykköspakkia ottaa, niin kyllä se ympärissä on.
tähän vielä ja kierryttää koneen ympäri, niin noin. Joo, tähän on ovikin olemassa, mutta ei ole nyt ollut käytössä. Siellä on ylhäällä LED-valot. Toivottavasti tää kamera on suunnattu edes oikein, kun on kypärässä kiinni. Ja en tiedä ketkään huomannut, mutta siellä YouTubessa on semmonen video, kun mörkö lähtee lumitöihin, niin sillä oli jo 111 000 katselukertaa. Siitä on aika monta vuotta aikaa. Tämä oli silloin tuolla Tuusniemellä minun hallilla lumityökoneena. Ja onhan tämä vieläkin. Tähän on lumikauha ja tästä Susmäestä lumitöitä talvella tehdään. Ja oma tankki on hitsattu osaksi runkoa, niin se on aika haastavaa puhistaa. Niin mulla on tuolla päällä semmonen perämoottorin 15 litran säiliö, mistä omalla paineella ilman siirtopumppua tulee tähän puuliiteri moottori polttoaine, eli Bolinder Munktel Eskilstuna Sweden ja moottorityyppi on 1114. Muistan jostain syystä se ulkoa. Sitten tässä on Akrapovisin ihan alkuperäinen vaimeni ja niin Akran alkuperäinen, ei Mörön alkuperäinen. Mutta tuossa on se. Tässä näkyy tuo Orbitrolin pumppu ja säiliö, millä se tulee se hydraulinen voima. Kyllä tässä olisi vähän kaikkea pikku remonttia. Toinen hihnakin pitäisi laittaa tuohon. Ja en tiedä, pitäisikö siihen ihan ulkoinen kompura laittaa vai... No, miksipä joku hihna pyörittäinen lohko, niin saisi jarrut kuntoon. Tässä oli tosi hyvät jarrut silloin, kun oli sitä paineelinmaa käytössä. Tämmönen vähän.